No siis mä näen meidän sopimustilanteen erinomaisen hyvänä tällä hetkellä, että ollaan saatu kiinnitettyä ulkopuolelta semmoisia pelaajia, ketä ollaan haluttu, ja sen profiilin pelaajia, ketä ollaan haluttu. Että hyvässä urheilijan iässä olevia pelaajia, kenellä on vielä pyrkimystä ja haluaa mennä urallaan eteenpäin, ja selkeästi tulee Jyväskylä ja Jypin paitaa pelaamaan näyttöhalut mielessään ja ottamassa ehkä semmoista viimeistä steppiä siinä aikuisurallansa. Sopimustilanne kokonaisuudessahan on tällä hetkellä semmoinen, että meillä on 3 maalivahtia, 11 puolustajaa ja 15 hyökkääjä, ja sitten on vielä Niskasen Tommi tryoutilla. Että määrällisesti on hyvä tilanne, mutta kuitenkin edelleen niin pysytään sinällään niin kuin silmät ja korvat auki markkinoilla ja tarkkaillaan sitä tilannetta päivittäin. Ja katsotaan, jos sieltä löytyy vielä sopivia palasia joukkueeseen, niin tarpeen mukaan sitten reagoidaan myös. Selkeää, että kun joukkueen kokoonpanoa katsoo, niin sieltä varmasti tulee esille se, että on tänä vuonna niin selkeästi enemmän ulkomaalaisia kuin ollut parina aikaisempana kautena. Ja kyllähän se yksi osasyy on tietysti siinä, että ei olla kotimaisista pelaajista löydetty meille sopivia pelaajia tai ei ollut sitten tarjolla, jolla on pyritty sitten ulkomaalaispelaajien markkinoilta löytää niitä sopivia palasia. Ja yksi tekijä tietysti on siinä, että sieltä on pystytty löytämään hyvässä iässä olevia noin 25-vuotiaita, 28-vuotiaita pelaajia, mitkä on sopinut sitten meidän profiiliin. Että ollaan haluttu vähän siihen kauttaaltaan pelitaitavia, luisteluvoimaisia pelaajia, ketkä pystyy myös tuomaan semmoista selkeää kamppailuvoimaa, mikä ehkä nähtiin viime kaudella, että oli vähän ongelma, ja koitettu paikata sitä aukkoa myös sitä kautta. Ja eikä se aina se itsestäänselvyys ole, että pitää olla täysin suomalainen tai isolla määrällä ulkomaalaispelaajia höystettynä joukkueen, vaan se kokonaisuus aina määrittelee, ja koitetaan löytää sopivia pelaajia joukkueeseen, siihen ideologiaan, millä halutaan pelata ensi kaudella. Ja kyllä mä näkisin, että meillä semmoisia pelaajia ensi vuonna on, mitkä pystyy toteuttamaan Jusun ja kumppaneiden sitä pelifilosofiaa myöskin. Kyllähän me halutaan, että Jyppi pelaa ensi kaudella sitkeätä ja aktiivista jääkiekkoa ja on mukana voittamassa pelejä joka ilta, kun on mahdollisuus voittaa pelejä. Ja mitä se sitten käytännössä tarkoittaa, niin mun mielestä käytännössä tarkoittaa sitä, että joukkue pelaa hyvää, modernia viisikkopeliä, tiivistä pelaamista hyökkäys- ja puolustussuunnassa, pystytään tekemään kiekollisia ratkaisuja, peliä edistäviä ratkaisuja, pysytään pelivälineessä paremmin kiinni kuin viime kaudella. Hyökkäyspeli ohjautuu vastustajan maalia kohti, ja sitä kautta pystytään sitten luomaan maalitilanteita, ja kiekon riston jälkeen niin ne ei ole yksittäisiä pelaajia, ketkä reagoivat, vaan se on koko viisikon voimin. Että paljon puhutaan kliseisesti kokonaisvaltaisesta pelaamisesta, mutta siihen suuntaan se peli kuitenkin koko ajan muuttuu, ja pitää olla pelaajia, ketkä pystyy pelaamaan jääkiekkoa jalalla luistellen, pystyy pitämään sitä pelitempoa yllä, jaksavat pelata sitä pelitempoa, mitä ensi kaudella vaaditaan, ja sitä kautta sitä joukkuetta on myös pyritty rakentamaan. Ja kyllä mä näkisin, että meillä on niinku paljon vielä matkaa tietysti siihen, että ollaan siinä pisteessä, missä halutaan, mutta nyt on kyllä selkeästi valittu se suunta, että halutaan eteenpäin pyrkiviä pelaajia. Meillä on paljon myös omia kasvavia junioreita mukana tai oma junioripolun käyneitä pelaajia, kenestä uskotaan, että kasvaa sitä tulevaa Jyppi-runkoa ja sitä uutta kultaista sukupolvea, mitä halutaan tässä kehittää. Ja vie varmasti oman aikansa, mutta niin kuin tässä on muutaman kerran Jusun ja valmennustoimen puolesta korostettukin, että nyt on kasvun aika, ja mä näkisin myös sen, että todellakin on Jypissä ja Jyväskylässä jääkiekon osalta se kasvun aika, että parempia aikoja on edessä, mitä viime kausi oli, ja se tullaan tekemään kovalla työllä ja uskolla siihen, että mitä me halutaan olla ja mitä me ollaan päivittäin tuolla kaukalossa.